Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Tällä kertaa otetaan tämmönen lyhyt merikoeajo tässä Helsingin edustalla. Targa 272 perämoottoreilla. Ota mukava asento ja nautin näkemästäsi. Joo, pistä vaan kahvit kahkoon, niin saadaan semmonen pätkä. Joo, toi on tosi hyvä toi noita kahvit kyllä. Tällainen 34 solmua, niin on kyllä tämän marssivartin. Tässähän on vielä. Se oli hyvä. Tämähän Loistava video tuosta. Tuossa tuli, toi on pakko säästää. Kyllä lähtee. Tässä on oikeesti, tää on 50 solmua sun. Tai siis, joo. 2,5 kulutus nyt täällä 33 solmua vajetaan. Ei fiilis, että sulla on keula vähän alhaalla, mutta sulla on... Joo. Meillä on kanssa aika pitkä tää, siis tarkassaan me ollaan aika edessä verrattuna. Ollaan. Joo, et siinä mielessä. Se on tarkassaan menee aika pitkällä vesilinjalla kyllä, mutta... Vaikuttaako se, jos sä nostat keulaa, niin ei kulutuksessa mitenkään? Ei se hirveästi. Et tässähän on niinku hyvä ottaa. Tää on suunnilleen kyllä, jos katsoo siitä sivusta, niin menee. Voiko ottaa vielä huiput? Joo, mä voin ottaa sit kun mä käännetään. Seitsemän oli ajoita. No nyt se tuli pito. Tää on vähän tylsää. Ainoa, no nyt se nosti 36,5 mennyt tässä tällä puolella. Eleetöntä. Tääkin on tylsää. Pitäis olla keliä. Laitetaan omat taullut, saada ehkä vähän. Edelleen aika ylhäällä. Eikö sä huomaa? Oho, tää on kiinni todella hyvin. Joo, no nyt sulla on siellä alta. Aika todella herkkä. Joo. Nyt se on edelleen aika alhaalla. Paino tekee heti.
Eli nyt jos mä laitan sivupäin, niin se kääntyy eri suuntiin sitten riippuen mitä mä haluan.